Hei vaan rakkaat laihdutuksen ystävät ja tervetuloa kolmanneksi viimeistä kertaa kesäksi kuntoon 2018 WeFit Youn kanssa. 21 viikkoa on laihdutettu vuoden alusta ja tämänkertaisen videoblogin teemana taitaa olla tämmönen laihduttajan tunnustukset. Nimittäin voin sanoa sen, että tässä männän viikkoina niin mielestäni syömisen kanssa ei ole ollut sillä lailla ongelmaa, mutta nyt edellisviikko niin siinä kyllä valitettavasti täytyy sanoa, että ruokatottumukset ei ollut mitään kyllä niin kuin siis laihdutuksellisia. Emännällä oli syntymäpäivät, maanantaina ja tiistaina vedin kermakakkua, semmoista Elosen leipomon, semmoista hyvin kaloripitoista kaakkua. Ja silloin se tiistai oli ehkä pahin päivä, koska söin siitä varmaan yhden neljäsosan, ja sehän tietää, että mitä siitä seuraa, että kun se oli 800 gramman kakku, ja 100 grammaa sisälsi melkein 400 kaloria, niin torstaina käväisin pizzabuffetissa tyttären kanssa. Siellä tuli syötyä raskaasti. Ja perjantaina kävin katsomassa Solo, The Star Wars Storyn. Ja siinä samalla sitten toki stevialla maustettuja salmiakkikarkkeja vedin kokonaisen pussillisen, mutta kaloreita siinäkin tietysti oli. Ja se on jännä juttu, että kuinka sitä sitä ei opi, vaikka pitäisi saada tämmöisiä elämänmittaisia ruokailutottumuksia tehtyä, ja muutenkin jos laihduttaa meinaa, niin tällaisia ylilyöntejä ei saisi tulla. Niin aluksikin se, että siitä pizzabuffetista tuli hirveä olo, aivan hirveän raskas, ja yöunet meinas mennä, ja muutenkin puhisti, ja puhistamisesta puheen ollen, niin sitten ne steviakarkit, kun vedät semmoisen pussillisen, niin en tiedä, ootteko koskaan kokeillut, mutta oudokseltaan, niin ihan himppuriikkisen toi peräpää sen jälkeen paukkui, että ei ollut ainakaan meikäläisen mahalle tässä tilanteessa ihan oikeanlaista syömistä. No, sehän on pitänyt sitten rankaista itseään tietenkin aivan mahdottomasti näitten jälkeen, ja yhteensä on sitten vajaan 30 kilometriä sitten lenkkiä heittänyt tuolla auringon lämpöisen auringon alla, ja kyllä niin se voi sanoa, että se ei ole kyllä ihmisen hommaa ollenkaan. Nyt viimeksi eilen vedin semmoisen vajaan 13 kilometrin rykäisyn, ja täytyy sanoa, että tuli niin huono olo, että kirjaimellisesti laatta lensi sitten illalla, että ainakaan ei voi syyttää että en olisi panostanut aivan tarpeeksi tähän itteni rankaisuun sitten, mutta en tiedä, se ei ainakaan ehkä tämmönen niinku kestävä ratkaisu ole, että piiskaa itteensä aina näiden ylilyöntien jälkeen. Pitäisi mieluummin vetää semmoista niinku tasaista linjaa, ja sitten ei mitään ylilyöntejä, ei puoleen eikä toiseen. Mutta katsotaan nyt, että mitä nämä kermakakut sun muut pizzat on sitten saaneet aikaan täällä puntarissa, että kun meillä oli tosiaan tavoitteena oli vielä 800 grammaa tiputtaa ainakin tämän projektin aikana, niin voisi olla, että josko nyt oltaisiin saatu edes tiputettua muutama 100 grammaa, en haluaisi ainakaan, että paino olisi noussut. Se on jotenkin niin lannistavaa, ainakin näin kovan lenkkeilyurakan jälkeen. Mutta isketäänpäs täältä WeFit-lauta tulille. En ole koskaan aikaisemmin ajatellut sitä, mutta voisiko olla niin, että että WeFit-lauta tässä WeFit You-pelissä, niin että se vähentää automaattisesti tämän
Tää on Wii U-tabletin painon. Ihan tuota... No kyllä se täytyy olla, koska se tuossa kuitenkin on. Kyllä se täytyy olla semmonen niin kuin standardipaino tällä tabletilla niin, että se sitten tulee automaattisesti. Vähennetään. Aamusta taas hieman huojuvainen olo, mutta kohta se totuus paljastuu. Onko se oikeasti sellainen? No ei, ja Center of Gravity on siellä taas täydellisessä balanssissa. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Ja nyt sitten taas kerran totuus paljastuu. Ja kyllä nyt jännittää niin mahdottomasti, että mitä se on tällä kertaa se paino. Sieltä lähtee nousemaan. Mitä ihmettä? Taas on tippunut aivan jäätävästi. Pomppododododompodo, sieltä tulee, mutta 40 yksikköä ollaan tultu taas alaspäin, ja sehän tarkoittaa käytännössä 1,3 kiloa. Taika on murrettu! Alle 80 kiloa on ensimmäistä kertaa yli 10 vuoteen. Aivan jäätävän upea. Siis vielä kaiken lisäksi alle 79 kiloa. Siis nyt näitten mussutusten valossa, niin tämä on kyllä aivan uskomaton tulos kyllä. Ja pelottaa jo valmiiksi, että saako tällaista pidettyä. Että voiko tämä nyt olla semmoinen tulos, että se eilinen lenkki, niin se veti niin kuin nesteet ihan nollihin. Ja sitten kun vielä kyäläsin päälle, niin sieltä lähti sitten vielä joku muutama 100 grammaa pois. En tiedä, tässä yön aikana tietysti kanssa vähän haihtunut, mutta tämä on kyllä jotakin aivan käsittämättömän hienoa, että nyt täytyy kyllä jatkaa tämmöisellä linjalla, että ei toki sellaisella, että niinku rohmuilisin menemään, mutta niin toi liikunta on kyllä niinku tehnyt tehtävänsä ihan selvästi, kun on kumminkin tällaisia tuloksia saatu aikaiseksi. Tämä tarkoittaa sitä, että me ollaan saatu meidän tavoite saavutettua. Mitäs sanot siihen, Viifit lauta? Ja siis 26,64 on BMI. Se tarkoittaa, että me ollaan enää 1,64 BMI-yksikön päässä siitä normaalipainosta. Aivan kerta kaikkiaan upeaa. Jos tätä vauhtia tämä tippuisi tämä paino, niin mehän päästäisiin sen normaalipainon siis suorastaan lähettyville tämän videoblogin aikana, vaikka niitä enää kaksi osaa tuleekin tässä niin kuin enää muutenkaan, mutta niin, mitäs siihen sanot, Viifit lauta, 1,3 kiloa, siellä virstanpylväs osa 3 saatiin ennenaikaisesti, nyt ei liene Viifit laudalla mitään valittamista tähän. Earlier than your deadline. Aikaisemmin on ollut aina, että joo, pikkusen myöhässä tuli toi paino tiputettua, että tuota. Ai. Joo, kyllä pitääkin olla huolissaan, kun tämmösiä ylilyöntejä harrastan ja siitä huolimatta paino tippuu. Long term instead of pushing yourself too much. No, on tyytyväinen näihin tuloksiin kyllä, että älä nyt siinä. New goal and deadline. Olet ylipainoinen. Mitäs jos yrittäisit saada sinne BMI 2:2? No kyllä se on ihan sairasta. Sairasta kyllä toi 65,1 saavuttaa. Siihen olisi niinku vieläkin yli 10 kiloa tiputettavaa. Jotenkin tuntuu ihan, että ei olisi enää niinku mitään lihaa luitten päällä kyllä tuolla sen painon saavuttamisen jälkeen. Tehdäänpä sellainen, että... Ei kun ei plussaa, se on aina lähtee samalla lailla. Samalla lailla tämä, samalla teemalla. Noin päästäisiin ideaalille, kun tiputettaisiin ton verran. Pistetään -10 kiloa kerralla, näin. Joo, ja deadline on sitten kuule
vuoden päivät, niin ei pitäisi olla mitään valittamista sinullakaan, kuule, viifit lauta. 10 kiloa vuodessa ja joka viikko pitäisi tiputtaa 200 grammaa, niin kyllä siihen nyt pitäisi kyetä. Tokikaan en niin kuin, ihan oikeasti en niin kuin rupea tuollaista määrää tavoittelemaankaan. Se, että kun pääsis sinne ideaalille nyt aluksi, niin se olisi hienoa. Mutta niin kuin sitten se varsinainen ihannepaino, niin sehän nyt on ihan sairasta, että se olisi tällaisella aikuisella 172-senttisellä miehellä, että se olisi 65,1. Siinä täytyy olla, että niin se olisi tosiaan niin, että sulle ei olisi niin kuin lihasta ollenkaan, että sä olisit vaan pelkkä semmoinen kukkakeppi siinä vaiheessa, että onko se nyt sitten hienoa. Että kun tällä hetkellä niin kun ei ole sellaista vaatetta tosiaan, mikä vaatekaapissa ei meikäläisen päälle mahtuisi, päinvastoin farkut, yksikään farkku ei taida pysyä päällä ilman vyötä tällä hetkellä. Että on näitä positiivisia ongelmia, mitä tulee vastaan. Joo, no mutta tehdään spoditesti ja katsotaan, mitä sieltä saadaan sitten aikaiseksi. Viimeksi oli 20, oli meidän tuota niin... Ai, single balance. Tää on mennyt yleensä hyvin. Katsotaan, miten se menee nyt tällä kertaa sitten. Ai niin! Hei! Ai niin, mun olisi pitänyt varmaan tuota pistää se tuota... nousta yhdelle jalalle nyt niinku saman tien, että tuota. No joo, eihän tästä nyt oo enää mitään. Eihän tässä oo enää mitään mieltä tässä bodytestissä. Tulo varmaan 70 viifit iäksi, mutta ei se nyt oo niin tarkkaa. Otetaan nyt tästä edes huippusuoritus. No niin, single leg balance test ei ollut sinun kuppisi teetä. No kyllä sen voi myöntää, että tänä aamuna se ei kyllä ollut meikäläisen kuppi teetä ollenkaan. Hähä, sain sentään paremman tuloksen tuosta kuin viime kerralla. No ei ollut kyllä. Kiitos neuvoista, ei kiinnosta. Ei kiinnosta myöskään viifitikä tuollaisen suorituksen jälkeen. 47. Nyt ei olla enää edes tuota niin kuin silleen relatively hyvässä iässä. Much weaker than it should be. Oi, että tuosta on kyllä hyvä seuraavalla viikolla parantaa. Nyt saataisiin uusi stamppi taas, mutta niin kuin on edellisellä kerrallakin, kun ollaan saatu tuommoinen stamppi, niin tuota voidaan todeta, että näin on hyvällä tuollaisella jalkalinjalla on menty, niin ei nyt enää sitten tuota tässä vaiheessa vaihdeta. Mitä pronssitrouffi saatiin? Ui että, olisi pitänyt ottaa pikkusen pienempiä pudotuksia tuota niin tähän tavoitteisiin, niin oltais varmaan johonkin platinatrouffin paikalla jo tässä vaiheessa. Display on the main menu. Missä se nyt on se platinatrofi sitten? Ei ku mikä pronssitrofi se nyt on. Main menussa. No, en tiedä. En tiedä. Katsotaas täältä veiktiä taas. Virallinen veikti. 78,8. Yes. 78,8. Oikeasti. Viimeksi tosiaan 2007 vuonna sen verran painanut. Siitä on niinku jo 11 vuotta. Kerta kaikkiaan. Mieltä ylentävää.
hienohan tuota kuvaajaa on kattella. Samoin BMIin kanssa. Nyt ollaan varmasti jo tuon ylipainon puolivälin lähempänä normaalipainoa, ja se on hienoa. Ja kattokaa nyt tätä Beefit ikää, kuinka paljon se pompsahti. Yhden jalan testi kyllä. Screw you, niin sanotusti. Mutta kaksi kertaa vielä jäljellä ennen kuin tuota lopetamme tämän kesäksi kuntoon projektin ja valmistaudumme pelimaratonille, josta on muuten tuota ollaan tehty tuota käyttäjänimi Javeliinin kanssa tällainen tuota pienoinen podcasti nyt ihan tätä kuvatessa niin vähän aikaa sitten, ja käydään läpi pelimaratonin ohjelmaa, ei muuta kuin sinne vaan podcastia kuuntelemaan ja kommentoimaan ja hypettämään tätä tapahtumaa ihan eri malliin. Mutta se on tällä kertaa täältä tähän. Kiitos seuraamisesta. Se on moi.